Oi. Mut siis, jos mä pelaan vaikka budjettihahmoa, mä otan 2 vitality shottia, sellaista heikkoa, ja sit mä täydennän loput niistä eväslaatikoista, kun sä voit kerää niistä oransseista laatikoista, eikö sä heittovälineet. Joo. Niin se on aika yleinen tapa pelaa silleen, kun sä voit saada aika hyvällä chanceltä, että sä pari dynamiittia tai molotovia. Joo. Jos on niin ottaako se, niin kun, jos on tyhjiä slotteja, niin ottaa ne kaikki slotit täyteen, vai olisi mahdollista? Se täyttää... Se ottaako vain yhden sieltä? Se ottaa yhden, ja se täyttää yhden sun tyhjistä. Okei. Okay. Jos sulla on pack mulle, niin sit se ottaa 2. Oh. Se varmaan perehtyy enemmän noita reittejä, mitä voisi käyttää sitten tulevaisuudessa. Greyhound ja Determination, ne on aina hyviä. Joo. Näin olen sinulta oppinut, että nämä aina kannattavi olla. Joo. Gator Lexigen on ihan jees. Jos haluaa juosta vedessä. Jep. Brainerin vissi. Joo, Braineri näyttäisi olevan tarjolla. Se on siitä hyvä, ettei tänne hirveen usein tule muita pelaajia. Hmm. Siinä mielessä turvallinen. No toi onkin hyvin ongelmallinen sijoittelu. Kieltämättä. Mä voin tappaa sen. No, no. Oh. Et sä peittasit sen sinne. Oh, smart man. Joskus voi tehdä peliliikkeitä. Tota. Wow. Pelannut sen verran, että osaan manipuloida tekoälyä tässä pelissä. No, no. Joo, siinä on lintuja aika lähellä. Mä menen tälleen hipsutelle. Jaa, tässä kohtaa nousin. Itseasiassa mennään täältä pitkin. Tossa on näköjään maabattery alhaalla. Okay. Voidaan mennä sinne. Tääkin paskaa seutuu. Vähän liian avoita. Kyllä. Tää on tässä on ovi. Joo. Alright. Kukaan ei vielä ampunut meitä, se on ihan hyvä merkki. Älä nyt sano tollasia, kun joku ampuu. Vesistön liikys on aina riski. Mennään noitten monttujen päälle. Tää on tämmönen vähän avoimempi kohta. Aina tämmösiä jänniä ylityksiä, et heitetään kolikkoa ja katsotaan miltä puolelta ammutaan. Ja tuli kaukaa laukauksia idästä. Tosi kaukana tää vihje. Mitä tää? Ei näin liikettä.
Joo. Varmaan Wolfsherron turvallisin näistä. Se on vähän kaukana, mutta me ei saada mitään etua, jos me mennään karmikkiin. Karmikkiin tyli mennään vaan, jos haluaa kaksi vihjettä putkeen. No. Tai haluaa mahdollisuuden siihen. Ei se tietenkään ole taattua. Ja aina kun se vaan randomilla, että sen väliin voi olla se kaksi. Joo, vähän niinku. Ah, no, Bosse on karmikissa. Ai joo. Katsotaan, mitä se näyttää. Niin, mä en näe katoilla ainakaan liikettä. Tästä niinku yli näkee tonne. No. Kumman puolella se on? Se on oikealla. Ai paska, tässä on muuten paska yritys. Voi vähän hidastaa. Mennään sittenkin sillan yli. Tässä menee vähän enemmän aikaa, mutta kävi ilmi, että siellä on lisää nuudeleita edessä. Ai et. Fun times. Joo. Niitä ehkä silleen mielellään moikkais. Ja sit on koiri edessä. Näin just tonne päin. Tää on vähän avoin toi yks potki tuolla. Okei. Nyt tulee tää vaarallinen osuus. Ai että. Katsotaan, missä päin forttiin he on. Tässä on heti oikealla tunneli. Mennään sinne. Aha, siellä on toinen squadi. Okei, eli ne on niinku tossa talossa sitten. Siellä on ilmeisesti toinen squadi haastamassa. Ollaan sinänsä hyvässä asemassa, kun ei vielä tiedä meistä. Aha, jokin sytty tulee. Jos mä tätä pitkin vai onko mikä pelänä? Joo, kyllä mä ajattelin, että mentäis tätä pitkin. Altarikkeja. Katsotaan. Okei, haulikot laukee, eli nyt ne on sisällä. Joku kuoli. Kuole. Dynistä. Takana. Okei, saat tulla yläkerros. Nää on aina vähän vaikeita. Bonga, missä kerroksessa ne on? Kynistä. Pihalvissa. Hyvät biitit. Portit on kiinni, että pitäis saada auki. Suojaatko kuovaa? Näin tosiaankin. Pitäisi portin kiitoa tästä etkusen menneltä. Heitä flashi. Ei osunut. Romero. Hiila. Dyny. En tiedä, missä se on se. On niinku toisen puolelta rakennusta. Joo, mutta mä ehkä... Se on vaikea hahmottaa, mitä siellä on ja missä, että minkä takana se voisi olla. Niillä on ainakin haulikot siellä. Choke. Ne yskii nyt. Pitäis munkin chokkaa sen. Ei tarvii, oikeesti onkin 3 minuuttia.
Vittu, siellä on joku hengessä. Alakerrassa tosiaan juoksi yksi. Joo. Vittu tietäis vittu mitä tässä tekisi. Pitää vaan bonganeen niin kun ne bongaa meitä. Ai et. Where's to live by? Näin niitä. Oh fuck. Kävisin ovella. Kuoli tonne alas. Tuolla. Okei. Lisää jengiä. Osuu koko aika. Okei, mennään ulos. Ne on ulkona. Tänne kuoli. Vittu, mä otti ne bountit. Ne otti vaan yhden niistä. Ei oo elos ketään. Kaikki dead. What? Tällä alueella kaikki dead. Ah, ne kiltreidas. Tää näy ketään. Alright, no... No mitäs tohon nyt sanois? Hyvä peli. Me vaan hillutaan sen talon sisään. No, tuli hyvä tsäke. Lootitaan kaikki. Joo. Mitä tää tuli? On kyllä perseestä. Ja mä tyylin tapoin yhä ja äijä varmaan kaksi kertaa, niin se ei päässyt sitä. Ja se meni sitä kautta. Jos. Mä sit tahan tota poistu siihen. Hauska muuten, että kahdella äijällä oli romerot. Joo. Mennään tonne Hemlocken Heightiin, eli Southeastiin. Siellä näkee paras exitti. Mennään vaikka tosta. Huhhuh, tiukka skabajani. Mä ehkä haavoitin yhtä tyyppiä, ja se oli siinä, mitä mä teissä tein. Onko? Se oli mun tieli, Jani. Mitä semmosia tarvii tappaa? Fuck! No. Se oli semmonen arvolopetus. Joo. But damn, toi oli kyllä tiukka, koska Fort Carmichael on aina, tiiä, se vaarallista tappelkuu. Se on vähän niinku... Miten sen vertaa? Se on niinku Sosnokka, tiiäks, pubkissa. No, vittu kun niitä ovia pitää nostaa sinne. Mä toivotan, että joku ammut tässä kertoo nostaa ovia. Joo, ja se oli niinku tyyli vaan se tietty rakennus, kun sieltä sit tyyli niinku se toinenkin rakennus, missä on sit ihan eri tapa liikkua. Ja sit on se muuri ja sit se sisäpiha. Ihan crazy alue, Jani. Toinen tiimi näyttäis extractävän, eli nyt ne ei juokse gauntlettiin. Mä lyön tuohon. Mennä se ampuen sen silloin. Joo, sen takia mä saan vain. Oppinut kokemuksesta. Sinne meni. Mut sekkaa muuten sulla jäljellä. Tee nopea skanni, kato onks joku meidän perässä. Ei näkyy. Anni. Varmaan kaikki delanneen, mutta aina on se pieni riski, että joku soolo-äijä nitrolla tulee vastaan. Ai ei.
Oho, nää on ollut ihan hyvin verisiä otteluita. Ei olla mitään ilmatsetta saatu. Tässä näkee toi pieni veden ylitys. Meni. Kuinka ne etkös? No, se on tossa toi ekstrakti. Ei näy kettää. Eikö reitti ole selvä? Ei mitään, hyvää videopelaamista, Jani. Täällä on muuten laskuri käynnissä. Tappuus. Hyvin ehdit. Hyvä set. Oli kyllä mylly siellä talossa, en voi sanoa muuta. Tai tietty fortti onko. No, joskus ne on välillä tollasia. Ihan eläväisiä pelejä kyllä ollut. Ei voi väittää, että on ollut vielä tylsää peliä. Jep. Ei oo vasta, että mä hankin pois.